Mä tonne wreck him, her, rucker, wrecker, killer. Keep doing that. Eita! Oiki! Mä en osaa hyppiä tarpeeksi hyvin näin isolasti. Lättäks pidin. Lol, se tuli takasin! Mä en osaa näitä tapauksista. Okei, pois. Tämä on reikki. Nyt saat molemmat mukaan. Ei vittu oo tossa. Et saa. Blitzcrank painaa R. Ja kuhaa ja... Jokka! Oi spellvämpi! Jät fucking spellvämpi on. Mika näyttää mehanis. Varo sillä on kohta R uudet. Räpi. Mä R. Otti vittu, hyvä vittu heti sen yli! Tarttu mä... Mä sain sen. Mä tiesin! Mä vittu tiesin, että se tulee! Kerran hybrid crit Mordekaiser, se oli ihan ja hauskaa, kun mulla oli just toi hybrid tanssi. Meinasin vielä tosiaan speedit. Näinkö sä mitä tos just tapahtuu? Ja, toi kuu. Toni! Toi hihihi. Mitä? Se jäi mun puuhun ja sit se meni backiin. Onks se nyt se mun puuhun siellä lasessakin? Oh my god. Minione, please. What up? Issi! Motherfucker! Sai se. Vittu! Oi niin! Tää championi! Tää
Tuu tänne pääsit kitäämällä, jos sä veittät. Only three games a day, though. Although you can now some punch.